tämä on 5.31 tiistillä. Via Matin kylä. Via Matvyö. Til Distby. Viisparisti. Viskot. Korset. Viskomme ykkönen tiistillä, 5.31 tiistyy. Piispa risti. Biskopskorset. Biskopskorset. Piispan aukio. Biskopsplatsen. Sata kuusi neljä Saunalahteen on tuolla. Till Pästvik. Tuolla on 146 Matinkylää. Piispa aukio. Biskopsplatsen. Nyt se meni ihan nopeasti sanomaan. Kehity vähän ruotsissa. 2 minuuttia niitä on Matinkylämmässä. Kestää 1 minuutti, kun ihmiset jää ja tulee. Sitten 1 minuutti tästä sinne. Joo. Matinkylä M. Matvyö M. Saat siinä edessä, mä en pysty kuvata sitä kuvaa. Joo, ja mitään zoomata, ettei kukaan muukaan. Oho! Joo, Matinkylä M. Viimeinen kuulutus. Matvyö M. Oho! Kaikki on. Joo! Tässä oli tämän kerran video. Moi moi, ciao!